Mä sain Jereltä mailin, me sovittiin tapaaminen tänne, ei siinä ollut mitään epäselvää. Niin kyllä, se oli minä. Mä lähetin sen viesti heti, kun Jere oli hyväksynyt mun tarjouksen. Mistä sä edes tiesit, että Moose on myynnissä? Sitä sattuu kuulee yhtä sun toista, jos on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, eiks näin? Ei helvetti. Mitä sä yrität? Onks tää joku kosto? Siis, anteeksi, mistä te kaksi edes tunnette toisenne? Me ollaan joskus törmätty kiinteistöhommissa. Ei tää oo mikään kosto. Mä hommasin tän paikan lahjaksi mun naisystävälle. Väität sä, että joku nainen on jaksanut katella sua. Ollaan me tässä jo vuosi oltu yhdessä. Sieltä saapuukin. Moikka kulta, nyt oli täydellinen ajatus. Entä sä? Sähän oot kuollut. Marianna.